No niin, moi kaikille. Minä olen Markus ja tänään kuulemme ennallistamisesta. Ennallistaminen on ihmisen tekemää aktiivista työtä, vaikkapa soilla tai metsissä, kuitenkin tuolla luonnossa, jolla parannetaan luonnon monimuotoisuutta ja vesien hyvää tilaa. Eli ihminen menee kaiurin, moottorisahan tai kuokan kanssa metsään ja tekee jotain. Pöpeltää aktiivista työtä. Tänään meillä on 3 kohdetta, katsotaan mitä niiltä löytyy. No niin, nyt me ollaan Kauhajoella ja täällä on metsähoitoyhdistys Lakeus toteuttanut erilaisia töitä. Meillä on mukana Markku. Terve. Terve. Mitä te olette oikein tehnyt täällä? Millä kohteella ollaan ja mitä olette toteuttaneet? Tällä kohteella on toteutettu ennallistaminen, lähtee ennallistaminen ja lähtökohta tilanne oli, että tämä on ojitettu joskus 60-luvulla. Tämä lähteillä on kaivettu ojaa. Tämä on tuolta ylhäältä kaivettu niskaoja. Sitten Metsäkeskus on näitä ennallistamiskohteita kartoittanut ja sieltä kautta se tuli kilpailutukseen ja me voitettiin kilpailu ja sitten tähän lähdettiin toteuttamaan. Eli tänne kaivettiin padot, 2 patoa, sitten tuonne laitettiin, kun niskaoja tukittiin ja sitten nämä maa-ainekset, mitkä tästä oli lähteä oja ympärillä hyödynnettiin ja sitten on tämä on palautunut tosi hyvin luonnontilaisen kaltaiseksi lähde. Lähteen kasvallisuutta on tullut lehvää sammalta tosi hyvin. No niin, loistavaa. Täällä on. Joo, just sitä lehvää sammalta, niin on tosi hyvin tullut kyllä takaisin. Virtaus on selkeästi hidastunut tässä ojassa, niin on tehty hyvää. Itse se on palautunut ihan reunoja myöten ihan jonkun tilaisen kaltaisen tuo, eli tuo leiväsammalla on levinnyt kyllä tosi hyvin kohteella. Oh, niin siis tämä on, voisi sanoa, että ihan hyvinkin luonnontilaisen kaltainen vähintään. Eli tavoite on kyllä saavutettu. Hyvää työtä. Tässä on tosi hieno korpikuusikko, on siinä lähtee ympärillä. Vanhaa puustoa ja näin, mutta täällä on tehty jotain muutakin kuin pelkkä se lähtee ennallistaminen ja siitä on merkkinä tämmöinen pantapuussa. Mikäs tuo? Joo, metsänomistaja, eli tämä on palautunut luonnontilaisen kaltaiseksi ja metsänomistaja on saanut tähän ympäristötuen korvauksena ja jättää metsänkäsittelyn ulkopuolelle tämän kohteen. Eli tähän on tehty suojelusopimus? Kyllä. Onko miten pitkä aika? Se on. Nyt on toinen 10-vuotias jakso käynnissä ja metsänomistaja kertoi itse, että aikoo jatkaa vielä seuraavan 10-vuotias jakson, eli tulee säilymään luonnontilaisen kaltana myös tulevaisuudessa. No niin, tosi jees. Eli tässä on tehty sekä aktiivista ennallistamistyötä, luonnonhoitoa, laitettu tuo lähdekuntoon ja sitten on tehty määräaikainen suojelusopimus, ja tämä on varmaan sen metsäohjelman alla. Kyllä. Tosi hyvä. Jatkoakin voisi vielä harkita. Hieno, järeä korpikuusikko, mutta lähes puustoltaan niin pelkkä kuusikko. Niin mitä itse ehkä tekisin jatkossa tässä vielä, niin kehittäisi sitä luonnonhoitoa, lisäisi luontoarvoja. Tähän voisi tehdä pienaukkoja, isoja kuusia päältä pois, valoa maahan ja pääsisi tuo lehtipinnun uusiutumaan paremmin. Miltäs kuulostaisi? Se kuulostaa oikein hyvältä ja erittäin järkevää tämmöinen jatkuma tälle ennallistamiselle, että se jatkuma säilyy sitten, että sinne tulee sitä, myös sitä lehtipuuta joukkoon, niin se vain parantaa sitä kohdetta. Just näin. Hyvä. Jees, Kauhajoella paistaa aina aurinko, nyt niin paistaa täälläkin ja nyt ollaan nimenomaan aurinkoon liittyvällä elinympäristöllä, eli paahteisessa elinympäristössä paahderinteellä. Ja paahderinteet on just tämmösiä maaperältään kasvupaikalta kuivia kohteita, paahteisia, eli aurinko räköttää oikein niin kuin voimalla, ja sitten kasvillisuudeltaan aika avoimia elinympäristöjä. Mutta mitäs tässä paahderinteellä, niin mitä ennallistamisluonnonhoitotöitä te olette tehneet? No niin, tässäkin kohteella on kyseessä tämmöinen Metsäkeskuksen hallinnoima luonnonhoidon ennallistamishanke. Eli lähtötilanteena oli tuommoinen hyvin
voimakas puusto, missä ei kenttäkerrokseen päässyt valoa ollenkaan. Eli tällä kohteella poistettiin puustoa voimakkaasti. Ja sen jälkeen, kun puusto oli poistettu, niin tänne tehtiin tosiaan näitä laikkuja. Eli tämä paahteen rinteen vaatima uhanalainen lajisto pääsee elpymään. Aika jyrkkä tämä rinne, niin miten oikein toteutitte hakkuun näin jyrkällä rinne? No se tehtiin ihan metsurityönä kaatamalla ihan, ja sitten ihan vinssillä vinssattiin tuonne ylös, mistä metsätraktorivehineet sitten pois. Okei, aivan. No miten sitten nyt istutaan keskellä näitä laikkuja, eli tätä maanpintaa kivennäismaalta on paljastettu, niin miten nämä laikut on tehty? Se on ihan käsityötä, eli ihan kuokalla tehtiin kaikki laikut koko alueelle. Aikamoista käsityöläistä touhua, mutta mun mielestä niin varsin hyvin onnistunut kohde. Ehkä ihan se lopullinen tavoite ei kuitenkaan toteutunut, mikä oli tietyn perhoslajin palauttaminen tänne. Ja tämä niin kuin prosessikaavio siihen perhoslajin palaamiseen olisi tämä. Eli puusto pois, lisää valoa, maanpinnan kraapiminen, kivennäismaa esille. Ja tässä olisi tämmöinen kasvilaji kuin tuo kangasajuruoho. Niin olisi lähtenyt leviämään. Ja sillä kangasajuruoholla taas sitten käyttää ravintona tämmöisen kuin harjusinisiiven toukat. Ja kangasajuruoho ei nyt ihan niin hyvin lähtenyt leviämään kuin toivottiin, niin mun mielestä tässä voitaisiin tehdä raivausta vähän uudelleen, vähän enemmänkin vielä puustoa poistaa, kraapia vähän lisää näitä laikkuja ja sitten siirto istuttaa sitä kangasajuruohoa. Niin miltäs tämmöinen kuulostaisi? Se kuulostaa erittäin hyvältä ja tämä kohde on erinomainen siihen onnistumisen kannaltakin kyllä. Niin joo, tässä on ihan vieressä niin tuo kansallispuisto. Kyllä. Ja mikä on näiden elinympäristöjen kunnostamisen kannalta lajien tärkeysjärjestys? Lehdot on ihan selkeä ykkönen, eli kaikkein rehevin elinympäristö, kaikkein lajirikkaan elinympäristö. Sitten niitä on pinta-alisesti tosi vähän silti lehtoja, niin niihin kannattaa kohdentaa luonnonhoidon toimenpiteitä lajien kannalta. Mutta paahderinteet ja muut paahteiset elinympäristöt, nämä tulee pian siinä lehtojen jälkeen tärkeysjärjestyksessä. Näitä on alle 1% Suomen metsien pinta-alasta, mutta 12% uhanalaisista metsälajeista elää paahde-elinympäristöissä, niin just tämä toimien luonnon kannalta järkevä kohdentaminen ja toisaalta rahan käytön kannalta järkevä kohdentaminen, niin se on yksi ennallistamisen ja luonnonhoidon fiksuja pääideoita. Kyllä, eli olemme tällä hetkellä niin erittäin tärkeällä elintasolla. Myös lajistolla. Siellä lähteillä ja paahderinteillä niin ennallistamistoimet oli tehty luonnon monimuotoisuutta turvata erityisesti eli lajeja ja elinympäristöjä. Nyt ollaan vesien suojelullisella vesienhoitokohteella, niin mitä te olette täällä ennallistanut ja miksi? No niin, tällä kohteella, ennallistamiskohteella, niin on vesien suojelun kannalta lähdetty etenemään. Eli tämä oli voimakkaasti aikanaan oleva ojituksen jälkeen niin syöpyly, eroosio, herkkä maalaji. Ja toimenpiteenä rakennettiin 4 pohjapatoa, jotka sitten isolla kivellä kivettiin, koska tässä on niin voimakas virtaus, eli se vie sitä muuten pienemmän kiven mukana kulkiessa, eli pato. Ja näyttää näinkin kovalla sateella, että tuo pato toimii erittäin hyvin. Miten isolta alueelta tämä vesi niin kuin keräytyy? Eli toisin sanoen, mikä valuma-alue tällä virralla on? No se on lähes 200 hehtaaria ja ehkä sen takia se aikana on pikkusen epäonnistunutkin se ojituseroosio tullut, koska se on niin laaja se aluma-alue sitten. Aivan. Ehtikö miten syväksi syöpyä ennen näiden patojen tekemistä? No se oli noin 3,5 metriä leveä tämä 3,5 metriä syvä, että tosi voimakkaasti syöpynyt pohjoihin. Meneekö ne ränni? Pitäisikö meidän katsoa niitä itse patoja? Katsotaan, joo. Nyt olemme tässä ylimmällä padolla ja nyt on ollut kovat sateet, vesenvirtaus on tosi kova. Silti vedenpinta näyttää pysähtyvän, hiljentyvän ja tuo hienojokainen maa-ainos laskeutuu pohjaan ennen ensin ylintä katoa. Joo. Ja toisaalta se, näin kovilla sateilla, niin tuohan olisi mennyt, jos olisi pienempää kiveä kuin nämä isot murikat, mitä olette tuoneet, niin virtahan olisi vienyt nuo kivet jo mennessä. Kyllä. Joo. Et
fiksusti suunniteltu ja toteutettu. Ja sitten oikeastaan nostasin tässä vielä se, että miksi tämä on myös fiksusti tehty hanke, kohdennettu just siihen oikeaan vesirämmiin, nämä 4 patoa ja samalla hirmu ison alueen pinta-alaan niin vesien tilaa parantaa. Tosi hyvä. Ja sitten vielä se, että tuossa oli kaatunutta kuollutta puuta, oli tuohon virtaan mennyt, eli niin sanottuja liekopuita, niin ne kannattaa antaa siellä virrassa olla, koska ne hidastaa entisestään sitä veden virtausta ja toisaalta niiden pinnalla elää hyvinkin harvinaista lajistoa, eli monimuotoisuus palaa. Erittäin hyvää ennallistumista hanke vesien suojelun kannalta. Kyllä. Nyt käytiin tutustumassa 3 ennallistumiskohteeseen. Miltä näytti? No oikein hyvältä näytti. Selkeästi tiedätte, mitä teette. Ja oikeastaan on, mitä opittiin samalla. Mun mielestä 3 pääpointtia tästä ennallistamisesta ja näiltä kohteilta ne kaikki tuli hyvin esille. Eli oikein kohdentaminen, ei roiskita sitä vaikkapa ennallistamisen rahaa ja toimenpiteitä kaikkialle, vaan kohdennetaan pahderinteeseen eko- ja kustannustehokasta ja tuohon vedenvirtaukseen sama juttu. Sitten toinen pointti, maanomistajille vapaaehtoisia toimia, toimet maksetaan, eli hoidettu elinympäristö ilmaiseksi. Ja sitten vielä tämä, että selkeästi ennallistamisella on vaikutusta. Eli luonnontila on mennyt parempaan suuntaan nopeasti töitten jälkeen. Nyt kun te oikeasti osaatte selkeästi näitä hommia metsänhoitoyhdistyksessä näin hyvin, niin mitä te meinaatte jatkossa tehdä? Kyllä, jatkossakin on ihan tarjotaan ennallistamispalveluja ihan muiden työlajien rinnalla, metsänhoidon puukaupan rinnalla. Ja jos metsäomistaja kiinnostaa tämä on kohde, niin kannattaa ottaa yhteyttä ja katsotaan, mitä sillä on tehtävissä ja kuinka järkevää eteitä. Tällä mennään.